hype. Eli moi vaan kaikille, se on Kake25 täällä ja tervetuloa teille kaikille katsomaan mun kanavaa. Ja tän kanavalle tulee vlogeja, erilaisia haasteita, vähän kaikkea sekoilua. Joo. Ja mut pelikanava ei siis ole kyseessä. Ja mitäköhän muuta mä tässä sanoisin. Niin. Eli tervetuloa teille kaikille mun kanavalle. Ja mä pyrin tekemään video niin usein kuin pystyy. Eli en lupaa mitään, että joka päivä tulisi video. Pyrin tekemään niin usein kuin pystyy. Ja kesällä mä sit luultavasti tulee enemmän videoita. Koska mä kuitenkin on koulussa, niin joo. Koulu. Eli tällainen kanava tulee oleen ja tilatkaa jos tykkäätte ja se olisi bye. Toi oli huono lopetus. Ei ikinä enää.